No niin, Emma Sallinen, sut on valittu Manse PP:n uudeksi kapteeniksi. Onneksi olkoon. Kiitoksia. No, olin tosi otettu kyllä tästä, että nyt on tullut uutena tähän porukkaan vielä jotenkin tämmöinen niin kuin huomionosoitus tai kunnia tehtävä tässä annettu, niin se on, tuntuu tosi hyvältä. Niin, en ole tainnut tässä nyt tosiaan tainnut koskaan olla kapteenina joukkueessa. Kapteenistossa on ollut joskus, että en ehkä tiedä vielä, että toivottavasti hyvin samanlainen pelaaja kuin tähän mennessäkin. On se kapteeni semmoinen omalaisen joukkueen keulakuva tai semmoinen johtaja, mutta ehkä mulle se on kuitenkin semmoinen niin kuin jotenkin semmoinen kannattelija, semmoinen, joka jaksaa tsempata ja tuoda niin kuin muista ne parhaat puolet esiin ja auttaa muita onnistumaan siellä pelikentällä. No, täällä hoidettiin kapteenihommat tosi hienosti edelliselläkin kaudella, että sieltä on varmasti paljon hyvää, niin kuin mitä voidaan ottaa tähänkin kauteen mukaan, mutta sovittiin vähän, että kun minä en ole täällä viikolla, niin pidetään kypepalaveri ensi viikolla sitten ja sovitaan askelmerkit kuntoon. Siis meillä on jotenkin tosi ihana porukka ja jotenkin tuntuu, että se vielä korostuu tälleen matkapelaajana, että jotenkin tähän joukkueeseen on kiintynyt tosi paljon ja täällä on otettu tosi hyvin minutkin uutena vastaan. Ja kyllä mä huomaan, että meillä alkaa semmoinen joukkuehenki ja kohesio, niin se alkaa olla niin kuin kohdillaan, mutta varmasti tässä vielä päästään, kunhan käy vähän leireilemässä vielä etelässä ja kunhan kesä koittaa, niin varmasti vielä hyvää tulee.